itsenäisyyspäivää tältä Tampereelta. Tämä on meidän viimeinen päivä täällä. Ollaan Lähössä. Tavarat alkaa olla kasassa. Kello on noin 12:30. Yhdeltä on huoneen luovutus tai kämpän luovutus. Ja on ollut kyllä tosi mukava reissu. Aivan ihana. On ollut tämmöistä kiireetöntä aikaa ja on saatu olla ihan kahdestaan tällä reissulla. Niin on ollut kyllä tosi mukavaa. Ihana reissu, mutta toki mukavaa mennä sitten kotiakin. Arkikin on ihan mukavaa. Nyt ollaan poistuttu majoituspaikasta. Viedään tuonne laukut tuonne asemalle, säilöön. Ja mennään vielä käymään tuossa kaupungilla, jos vaikka tuolla olisi jonkunlaista joulutoria, niin mennään katsomaan vielä kaupungille ja lähdetään sitten jollain junalla, ei olla ostettu vielä mitään junalippuja, että lähdetään sitten, kun tuntuu siltä, että ollaan valmiita. Vielä tämmöistä kiireetöntä itsenäisyyspäivän vietto. Illalla sitten kotiin katsoo varmaan Linnan juhlia tai sitten sitä meidän lempparisarjaa. Ai niin, pakko vielä sanoa sen verran, että kyllä huomaa, miten huono vesi Seinäjoella on aina silloin, kun käy jossakin muualla ja pesee muualla hiukset. Siis hiukset on niin pehemoset nyt, vaikka pesin ihan tuommoisella jollakin halppiskaupan samppoa, mikä mulla on nyt tämmönen matkasamppoa, niin sillä pesin ja hiukset on silti tosi pehemoset. Sama on aina, kun menee käymään Ylivieskassakin, niin huomaa, että siellä on niin tosi hyvä vesi ja Seinäjoella on ihan järkyttävän kalkkinen ja semmonen kamalan kova vesi. Mansikka. On. Onko se susi? On. No en ole ikä tuo mansikka. Tämä ei ole vielä aloittanut. Tultiin siis tänne Tampereen Itsudemoon syömään. Käytin äsken Sokoksella ja ostin sieltä jotain kivaa itselleni. Näytän sitten kotona, mitä ostin. No niin, sieltä on kassassa. Mä jo täällä aloitin. Ai että kun on siis niin paljon kaikkea hyvää tuolla, ettei tiedä mitä ottais. Eikö? Oh, kyllä.
että näin täydellä mahalla pitää lähteä kävelemään, niin meillä rupeaa pistämään jo kävelyyn. Niin. Oli kyllä niin hyvä. No oli hyvä. Oli kyllä niin lääkätty. Joo, oli. Oli hyvä. Kyllä oli hyvää. Huhhuh. Nyt ihan pyörimällä saadaan mennä, kun mahat on niin täynnä. Mutta nyt me ostettiin junaliput tuolla syömässä ollessa ja nyt tästä pikkuhiljaa hipsutellaan tuonne asemalle päin ja kotia kohti. On ollut taas ihana päivä. Tuulessa tuolla meni aivan tukka sekaisin. Nyt on matkalaukut haettu ja nyt mennään odottelemaan junan lähtöä. Siihen on vielä parikymmentä minuuttia. Hyvissä ajoin ollaan täällä. 17.02 lähtee meidän juna. Mitä? Hei. Aseman puolelle vielä tultiin, ei taida nähdä vielä uutta asemarakennusta tai asemahallia. Noniin. Täältä nyt sitten. Ja tuossa on siis ulkoapäin tuo uusi asema. Kun vanha asema näyttää tältä.
juniori on tullut meitä hakemaan. Mistähän me löydetään se? No niin, reissu ohi ja kotona jälleen. Ja nähtiinhän me nyt sitten se uusi asemarakennus. Siis tosiaan vanha, se mistä mentiin sinne sisään, niin se vanha asemahalli oli kiinni ja uuden kautta nyt sitten kierrettiin. Niin päästiin näkemään se uusi, onhan se hieno. Että tervetuloa vaan Seinäjoelle sitten. Täällä on uusi hieno rautatieasemakin. Mut joo, nyt laitetaan takkaan tulet ja... Ai niin, mä näytän teille, mitä mä ostin sieltä Sokokselta. Siis tosiaan hirveästi en tällä reissulla nyt shoppailu, mutta tämä kyllä lämmittää kovasti mieltä nyt tämä. Että jotakin kivaa saa itsellekin, kun en sieltä esimerkiksi kirpparilta löytänyt mitään. Mutta ostin pitkästä aikaa tämmöisen niin kuin kunnon yövoiteen. Kunnon voiteen ostin itselleni. Ja tää on vielä tämmöstä niinku jättikokoa, että tää on 75 millilitra. Joo, 75, kun normaali koko on se 50, niin tää on 75. Ja tää oli nyt sitten normaalisti 59,90, mutta nyt sai tuolla mobiili sillä sovelluksella niin 20% alennusta, niin tälle jäi hintaan 47,92 senttiä ja myyjä ainakin kovasti kehuu, että tämä on niin kuin hyvä, kun mä sanoin, että mä haluaisin löytää jonkun hyvän yövoiteen. Niin tämä sanoo kyllä, että tätä pystyy käyttämään ihan sitten vaikka päivävoiteenakin, että jo väliä. Ja kun mulla on semmoinen iho, mikä helposti niin kuin reagoi, niin sanoo, että tämä niin kuin sopii ja kosteuttaa. Mulla tarvii ihon kosteutusta. Mä avaan nyt vielä. Katsotaan vielä tää purkki täältä. Ai että, ihanaa sä pitkästä aikaa kunnon voide. Ai että, onpas kaunis. Ai että. Tää kyllä niin kun lämmittää kovasti mieltä ja ilahduttaa. Ihanaa. Jotain kivaa sai tuolta reissusta itsellekin mukaan. Mutta joo, nyt me laitetaan takkaan tulet ja kysyn pesälämmittäjältä, että katsotaanko linnanjuhlia vai fromia, niin arvakkaa mitä hän vastasi. No fromia. Joten sitä nyt varmaan sitten sohvalle katsomaan. Linnanjuhlat jää nyt välistä. Niin. En tiedä kuulitteko, mutta ehkä on parempi, että ette kuullutkaan. Paniko sä kännykän tuohon kuiva? Pisti. Haluatko sä kertoa seuraajille, mitä sille tapahtui? Tippu kai sanottu. Ja mitä tapahtui ennen kuin se tippusi? Mitä tapahtui? Niin. Mä oon varmaan pissi. Sä sanot, kun tultiin kotiin, että sun pitää mennä jäädytysnestettä, että mitä sä sanot? Tyhjä vaan jäädytysjärjestelmä. Niin, niin se oli. Hmm. Sitten kuului semmoista kiroamista. Ja... Hmm. Mutta se on tyhjä nyt. Niin. Niin, jäädytysjärjestelmä on nyt tyhjä ja puhelin on käynyt vessanpöntössä. Hmm. Toivottavasti se toimii vielä. Se on vaan sitä jäähdytysnistä. Niin, niin. Puhelin saa jäähdytysnistä. Kuriset paikat, mutta ne ei se mitään. Pannaan takkaan voiva lakeja lisää muuta. Kyllä me pärjätään tuota. Niin. Kristus voi soida puita. Joo. Mitähän mä rupesin tänne sanomaan nyt? Tervetuloa hei. Thank you.
Tämä oli vielä tämmöinen niin kuin jättikokoinen. Normaalisti on